tässähän on Honda CR 4.5. Tämä on 17 mallinen, eli vahva perusvehje. Kaikkiin yleisimpiin merkkeihin niin saa asennussarjan. Että se itse telasarja niin on niin kuin sama, mutta sitten siihen tulee se asennussarja väliin, millä niin se saadaan muutettua eri laitteisiin sopivaksi. Ja niitä on kyllä maahantyöllä hyvin ollut saatavilla. Nimenomaan vääntöä vaatii, eli nelipuolikas on hyvä. Nelipuolikas crossi ja sittenhän näillä, no KTM:llä Hussellahan on myös 500, mutta siinähän ei ole isoa eroa. Tämä sarja on ainoa nyt tällä hetkellä, mitä Suomessa tai taitaan Euroopassakin olla, että mitä voi tämmöinen virallinen dealeri laittaa kilpiin, koska se hyväksyntä on Kamsan tuotteille. Kamsan sarja on ihan täydellinen paketti, mikä sieltä tulee. On noin 6 tonnia, mitä se on. Tämä on asennettu reilu 10 täällä meidän pajalla ja ammattimies tekee sen pajassa päivässä. On umpisen laite, eli umpilumella se on niin kuin oikeasti hauska. Reitillä vähän on semmoinen vikuri, mikä se oikea sana nyt onkaan. Mitä näistä kuvistakin näkee ja videoista, niin se on just niin hauska kuin miltä se näyttää ja yllättävänkin helppoon ajaa.